onkin tämä pääpiirteittäin tämä asia. Niistä viiniä. Tämä on aina vähän lähtenyt tälleen niin kuin laukalle nämä meikäläisen asiat. Eli kun pitäisi saada silleen tehtyä sit viiniä, että meillä olisi niin kuin, mä en tiedä mistä nyt löytyisi, jääkaappi kylmäkaappi yhdistelmä. Silleen, että sinne mahtuisi se viinipönttö ylös ja alas. Siinä olisi nimittäin helppo tehdä semmoinen homma, että sen saa pois päältä kylmennyksen. Eli kun sä laitat sen viinisammion sinne tupaan, niin siellä olisi pieni lämmitin. Sehän ei tarvitse olla mikään hirveän iso lämmitin. Termostaattihan siellä pitää tietysti olla säädettävä. Mutta pitäisi sellainen jääkaappi-kylmäkaappi-yhdistelmä löytää, mihinkä tekisi tällaisen niin kuin viininvalmistuskeskuksen. Kun sehän on tärkeä siinä viininvalmistuksessa on muun muassa se, että se lämpötila on koko aika niin kuin vakiona. Ja se pitää pysyä niin kuin niin sanotusti vakiona se lämpötila sen koko valmistumisajan siinä viinisammiossa. Ja sen takia pitäisi olla tällainen jääkaappi-kylmäkaappi-yhdistelmä, että ylös sammio, alas sammio. Ja kaikista parashan olisi tietysti rosterinen sammio, mutta ne rupeaa sitten jo maksamaan. Mutta kehitetään systeemeitä, jos jollain on lahjoittaa toimivaa jääkaappi-kylmäkaappi-yhdistelmää, mihin mahtuisi semmoinen 30 litran viinisammio, sellainen astia, alas ja ylös, niin mä ottaisin mielelläni sellaisen vastaan. Se ei tarvi olla mikään vimpan päälle siistikää, ei se nyt tarvi ihan olla mitään niin kuin jätekeskuksen aika ollut, mutta siis semmoinen, että sinne mahtuu ne pöntöt sisään. Ja mä laittaisin sitten sinne pienmuotoisen lämmittimen, mikä pitäisi sen lämpötilan tasaisena sen pari viikkoa. Ja sitten kun se homma on valmis, niin sitten sen jälkeen lumpsautetaan vaan se kaappi sitten kylmenemään ja siitä sitten tulee sellaista. Ja sitten siitähän se onkin helppo sitten lappua muihin astioihin. Eli jos jollain olisi jääkaappi-kylmäkaappi-yhdistelmää lahjoittaa, niin täällä sille olisi taas oikeasti kotitarjolla. Kiitoksia teille seurasta ja kiitoksia jo mahdollisesta kaapista. Näkemisiin. Ja sitten jos tällaisia kamoja saadaan, niin aletaan sitten tekemään sitä kotiviiniä oikein urakalla, kun kerran se on täysin mahdollista ja hyvää, raikasta ja ravitsevaa. Näin se vaan menee.